koska sitä saa, milloin sitä saa niin kuin reippaasti, että sitä voi markkinoida. Siellä on 11 000 ihmistä odottamassa. Mitä mä en osaa laittaa sitä tuohon paikalleen? Sun kun haluaa elää tämän maalla ja asua, sun pistettävä siihen firmaan pyörät alle ja mentävä sinne, missä on asiakkaita. What if we pull together €1 million immediately? €3 million. I think it takes more than that. Sanoiko joku niistä kauraa?